Ai ai, Spiker-tallin kuljettajista Christian Albers, entinen DTM-sarjan kuski, joutuu jättämään leikin kesken. Mitä se Albers on oikein kerännyt sen auton kyytiin mukaan? Hän on ylittänyt jo maalilinjaa. Joo. Maalinauha on jäänyt sinne ja tässä sitten nähdään, mitä siellä oikein tapahtuu. Onko tässä jäänyt tankkauksessa, hei? Jotain kiinni autoon, koska se näytti just tommoset tankkausletkulta. Kyllä, oho, se roikkuu koko juttu tossa mukana. Oi, käsittämättä. Tässä se nähdään. Koko helahoito onneksi. Oi, mekaanikot. Käsittämätöntä. Aika kovasti jälleen kyllä repasee. Jälleen tämä tikkukaramellimies tässä edessä antaa lähtöluvan. Albersin vika, ei antanut lähtölupaa. Tikkari oli edessä edelleenkin. Mutta hän käänsi sen. Hän käänsi sen, ja siinä lukee niin, että jarrut päälle ja sitten ykkönen.